Moi kaikki, mä oon nyt venytetty ikkunaan ja mä oon tosi sopiva tähän ikkunaan, moi. Terve, terve kettoset, kuulkaa pitkästä aikaa Ultimate Custom Nightia. Tästä on vuosia. Voi tässä vaiheessa itse asiassa sanoa, että siitä on vuosia, kun mä oon viimeksi tehnyt tästä videoa. Tosi mukavaa ja kivaa olla taas täällä pitkästä aikaa. Tää biisi palauttaa mun mieleen paljon hyviä muistoja. Tervetuloa myös takaisin siihen, että mä koitan oppia joka ikisen näistä hahmoista uudestaan, että mitä ne tekee, mitä ne pitäisi tehdä. Eli mitä mun pitää mennä? Mun pitää mennä pistään siis audiolure paikalleen. Lämpötilalla ei ole mitään väliä, kunhan mä pistän kaikki jutut kiinni. Mun pitää painaa keskisormella. Mun pitää painaa C, jos tulee se juttu. Mun pitää painaa keskisormella, jos tulee afton. Mut muuten mun pitää olla generaattori päällä koko ajan. Tää on ihan easy biisi, eli mä easy biisi. Ai, mulla on tää vielä. Ei. Kolme sekuntia. Se oli kova. Se oli, pistikää veikkaukset, kuinka monta kertaa mä yritän tätä. Se oli muuten harvinaista, että siinä oli semmonen. Tohon nyt tommonen. Duck system. Tonne lure. Fuck! En oo tarpeeksi nopee. Duck system. Tonne lure. Power generator. Fuck! Ei, tarviiks mun muuta pistää kuin dust system? Ei tarvii. Duck system. Toi tonne. Power generator päälle. Noi. Sit mistä mä pistän? Missä on mun flashlight? Tossa on flashlight. Hui, hyvä. Hyvä. Kaikki on hyvin. Okei. Okay. Kaikkein vaikein on set vitty. Unohdin jo, että toi pitää pistää. No. Tää valo on huono, mä en tykkää tästä. Miks mun... hyvä. Tää valo on tyhmä. Valo on tyhmässä paikkaan. Missä on muuten nappi? Tossa. Mulla ei oo mitään hätää nyt tässä, eihän. Siellä on nyt pari tyyppiä tuolla. Siellä on ihan pari tyyppiä tuolla. Hyvä! Kyllä mä tän selviin. Kyllä, tää on fine. Minkä takia mulla on noin vähän energiaa? Sitä mä en ymmärrä. What has happened? Miksi mulla on näin Ei! Ai niin, mä unohdin pysäyttää kokonaan ton tuulettimen. Vois mä pitää tuulettintakin päällä? Jos mä voin, niin sehän olisi tietty... Oi! Oi saa... Stranger danger! Ei välittänyt mun luresta. Eli tarviiks mun käyttää hiitteriä aina välillä? En mä halua käyttää hiitteriä. Mä en halua käyttää hiittereä, fuck. Okei, mut toi ei haittaa yhtään, mä voin hyvin ottaa ton. Kokeillaanpas uudestaan. Duck system, tonne, lure. Kaikki on hyvin. Sit power generatori päälle. Mikä niistä on hiitteri? Mun pitää tsekata seuraavalla kerralla, kun tulee toi. Pitää mennä tonne. Fuck. Avaa ovet. Ovet auki. Hui saamari. Ei haittaa. Mä en vieläkään nähnyt, mikä niistä on hiitteri. Kolmonen on hiitteri. Mun ovet on nyt lukossa. Ei olekaan. Kolmonen on hiitteri. Pitäis avata noi. Ei, fuck. Mä myöhästyin. Tää on ihan fine. Tää on ihan fine. Don't worry about it. Tää on ihan fine. Jesus Christ. Mä selvisin siitä aftonista. Sattumalta. Mä satuin menee samaan aikaan tonne muualle. Ihan sattumalta. Fuck!
Avaa ovet. Oh man! Niin paljon juttuja samaan aikaan. Mun aivot ei kestä tällaista. Fuck. Onks mun ovet auki vai kiinni? Ne oli auki. Eiku kiinni. Nyt sieltä tulee hello hello. Ei! Se sama fucking karhu! En mä ehdi pistää heatteriä tossa missään kohtaa. Eiks toi 120 astet riitä? Ei tää pysty ole lämpimämpää. Damn it! Tää laskee tuota vaikeusastet selkeästi. Se vaan tulee sieltä. Mä en voi sille mitään. Duck system. Tuonne lure. Mitä tapahtuu? Mitä mä teen? Onneksi Freddy ei hyökänny. Se olisi ollut huono juttu. Pitäis muistaa painaa kolmosta aina välillä. Harmi, että mä muistan. Ai fuck, mä painoin väärää nappulaa. Always come ei itseasiassa mä painoin ihan oikea nappulaa, mä olin vaan myöhässä. Jos toi yks dudes ei tulisi tuolla, niin kaikki olisi hyviä. Ei, menehtynyt painaa tota tyyppiä. En ehdi painaa dudeseja. Noniin, niin mä sain työnnettyä kaikki todennäköisesti pois. Vinkuti vankuti. Terveisin dude. Mute kalla. Noi pois. Kui sairas. Työnnetään taas noi dudesit pois. Missä on muuten kalla? Mä en näe. Mä oon ihan sokea. Mä en oikeesti näe. Okay. I think a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know. Pitää katsoa, että kaikki on proper placeissa. Todellakin. Näin sut kyllä siellä. Näin sut siellä. Mä työnnän taas kaikki pois. Mä näin sut. Tuo oli varmaan eka kerta, kun en muista ottaa pois. Ei fuck! Toi on itse asiassa tosi negatiivista. Toi on ihan älyttömän negatiivista. Että toi on nyt tossa. Eikö toi niinku tarkoita, että mä kuolen? Mä en tiennyt, että se Frenin hyppypelästyskin päästää ton sisään. Se on itse asiassa äärimmäisen negatiivista. You'll be fine. Mä ainakin selvisin tosta Aftonista. Harmi, mä en selvi tosta. It's kind of a legal thing. Tästä olisikin läppä ja toi vaan lähtis pois. Se olis kans ihan kiva. Kello on meina 4 jo. Ja menee ihan hyvin. Muuten. Paitsi toi Mängle. Toi Mängle on aina häpeä pilkku tässä radissa. Mä muistin vielä työntää noita tyyppejäkin pois tuolla taustalla. Mä en tää loppuu ihan pian. Mängle, please, anna armoa. 15 sekuntia. Anna armoa, please. Ois niin hyvä tyyppi. Kaikki tykkää susta. Oh!
Bang! Fuck you game! Hell yeah guys! En tiedä mikä mun enkka oli ennen tätä enkkaa, mutta mä luulen, että se oli ainakin tätä pienempi. Koska tää on kuitenkin stupendous. Mä kyllä muistan, että mä oon nähnyt stupendous joskus aikaisemminkin. Mulla on ollut Ballora vielä tässä päällä. Mutta tää on ihan hyvä enkka tälleen. En oo pitkään aikaan pelannut. Onneksi mä muistin painaa sitä hiittereä siinä yhdessä kohtaa. Tos lopussa ei olisi pystynyt. Aika niukalle meni kyllä noi batterit. Mut pari kertaa mä unohdin ottaa ne pois päältä, kun mä tulin pois kamerasta, niin siinä mä menetin kyllä aika monta prosenttia. Mä en tykkää ton jalasta, mä vihaan oikeastaan ton jalkaa. Ton jalka ei oo hyvässä kunnossa. No niin, hei, pitkästä aikaa oli kiva pelata tätä peliä. Muistakaa pistää paljon kommentteja, että mitä mun pitäisi seuraavaksi tehdä Ultimate Customonet videoissa. Näitä ei ole vieläkään 50, niin kuin mä lupasin, joten näitä tulee vielä tasaisin väliajoin vuoden välein. Kyllä mä vielä joskus 50 päästään. Hei, tykätkää videosta, jos tykkäsitte vielä kerran, ja me nähdään sitten taas satunnaisen videon parissa satunnaisen ajan kuluttua, nyt se on sitten oi saaran, mun meni jotain kurkkuun, moro! Tykkää jos sä tykkäsit, tosta voi toisen katsoa, tai kaikki soittoon listasta, ja vielä kiitos liittolaisketuille, ne vaan antaa rahaa mulle, rahaa 100.